Vesisateella on koirakin haasteellista saada ulos lenkille, vaikkakin haasteista kyllä kovin tykkään, erityisesti tutkimuksen, opetuksen ja kehittämistyön alueella. Sinun opetuksessasi en ole päässyt vielä tunnilla nukahtamaan, sanoi eräs opiskelija palautteessa minulle oppitunnista. Äiti, onko tietäjällä hyvä palkka? Kysyi Kuopus muutama vuosi sitten. Erilaiset roolit tuo mukana vastuuta. Äidin rooli, tutkijan rooli, koiran omistajan rooli, taloyhtiön hallituksen jäsenen rooli, mentorin, vertaistukijan, Itä-Suomen liikuntaopiston hallituksen jäsenen rooli. Mutta yksi rooli puuttuu, lehtorin rooli sosiaali- ja terveysalalla. Siihen olisin nyt käytettävissä.